sarjassa TPS Kups päättyi tänään 2-1. Kups piti VPS tuossa aika tavalla piinassa jonkin aikaa. Mitä Esa Pekonen, mitä itse ajattelet tästä pelistä tänään? Joo, pelattiin eka puoli aika erittäinkin hyvin ja tällä hetkellä tietysti meillä vähän on tällaisia ongelmia ollut. Viime kotipeli oltiin ihan ylivoimaisia Tepsiä vastaan ja silti ei saatu kuin yksi piste. Nyt oltiin minun mielestä selkeästi hallitsevampi, eikä ei meillä oikeastaan ei tainnut olla Vaasalla yhtään kunnon yritystä maalia kohti. Ja tietysti meilläkään hirveästi ollut, mutta tokalla puolella sitten kun Morisio tuli kentälle, niin selkeästi meillä oli ongelmia siellä alakerrassa. Ja siis se viimeinen maali, että ihan maalivahin käsien yli saa, että se on nyt täysin maalivahin maali se viimeinen maali tietysti. Mutta tietysti Vaasa kyllä hallitsi sitten taas tokaa puolen aikaa, että me ei tota niin kuin saatu. Ennen kaikkea musta tuntuu, että keskikentällä tuntuu olevan vähän nyt ongelmia, että saada sitten Davda jäi vähän yksinäisessä ehkä siihen isojen miesten puristuksessa, että mutta ei me nyt totaalisesti oltu alta vastaan, mutta selkeästi tota Vaasa paino ja Moriseen tulo tosiaan sen kärkeen niin aiheutti selkeitä ongelmia. Ja sitten tietysti viimeinen maali nyt oli helppo maali, mutta oli siinä tietysti pilkku hassattiin. Ja. No, mutta tällaista se on, ei se mitään. Vaasa ansaitsi voiton ja ei me huonostikaan pelattu, mutta kyllä siinä tietysti joitakin pelaajia puuttuu, mutta niinhän se aina on, että jotain puuttuu ja näin. Niin, Olli Huttunen, totesit tuossa ennen matsia, että Kupsi on ollut vaikea vastustaja tällä kaudella VPS:lle joistakin syistä. Ja eikä puoli aikakin ole enää semmoista, mutta kerropa nyt itse omat kommentit. No joo, se ensimmäinen puoli aika oli oikeastaan semmoista näennäistä pelaamista. Ei meillä sinänsä iso hätä ollut että, mutta että se oli sellaista näennäistä. Oikeastaan ongelmat oli oikeastaan kaksi sellaista isompaa ongelmaa. Toinen oli meidän laitapelaaminen, oli oikeastaan niin kuin sillä tavalla vaisua molempiin suuntiin. Me ei niin puolustussuuntuun hoidettu hommia, mutta me ei päästy myöskään hyökkäyssuuntaan silloin, kun me saatiin palloa. Ja se oikeastaan näkyy siinä sitten, että me ei hirveästi tilanteita saatu. Eli se laitapelaaminen oli ongelma. Toisaalta myöskin sitten se alakerrassa ne muutokset, mitä tässä koko ajan jouduttu tekemään, niin näkyy varsinkin siinä ensimmäisessä maalissa heti alussa. Ensimmäisellä puolella meiltä puuttui vähän se sydän, eli se tahtotila, halu, nautinto siihen peliin, eli sellainen puuttui. Mentiin vähän niin kuin töihin, mutta ei oltu täydellä sydämellä, mutta puolella saatiin se sydän mukaan, ja toinen puolella oli sitten semmoista dominointia heti alusta asti, että otettiin se kontrolli, otettiin se isännän rooli, mentiin laitojen kautta, mentiin keskustan kautta, saatiin paine sinne Kupsin päähän, ja sillä tavalla erinäköistä. Mä uskon, musta näytti, että puoliajalla joukkue tietää, että me pystytään kääntämään tämä peli. Ja totta kai niin tuommoinen ase sitten on, kun Steveni heittää vielä siihen, niin auttaa sitä tilannetta. Mutta kaiken kaikkiaan kaikki nosti tasoa sille toiselle puoliajalle. Että tavallaan taas niin joukkueelta sillä tavalla vahva suoritusosoitus tappioasemasta nousta taas voittoon taas kerran, niin kaiken kaikkiaan hieno suoritus. No niin, mites tiedotusta ei näitä kysymyksiä. Peksat kysyisin, että mun mielestä tokajakson esitys oli silleen vaisu, että ei ole poikkeuksella yksi tekopaikka ehkä tasoittaa. Tai tuossa lopussa, mutta siinä oli puolesta tuntia vetsyt aika hallintaa, että vaikka nyt on päästä puolella ja ylikin. Joo. Mitä mä nyt pelitään nähdä, niin ei ole noin VPS hallitsemaan. Joo, niin kuin sanoin, että keskikentällä me selkeästi ruvettiin häviämään niin kuin palloja. Että tietysti Morisen juoksut sinne selustaan aiheutti myös ongelmia, mutta kyllä se oli ennen kaikkea keskikentällä, että Davda jäi nyt vähän yksinäiseksi siihen näiden Vaasan fyysisempien pelaajien joukossa. Ja sen takia me ei saatu oikeastaan minkäännäköistä kunnon hyökkäyspeliä aikaa sinne. Haluatko valmentaja kommentoida vielä? Kysyn Steveniltä, niin hän oli sitä mieltä alkaa siinä kunnossa, että voisi aloittaa tuon pelin, niin onko hankinnassa jo pikkuhiljaa, että menisi kentälle? No,
tietenkin siinä vaiheessa, kun ruvetaan pelaajilta kysyä, että miten paljon haluaa pelata, niin kaikki haluaisi pelata 90 minuuttia. Oikeastaan nämä kaksi viimeistä peliä on kuitenkin näyttänyt sen, että meillä on toinenkin mahdollisuus. Ja toisaalta sitten meidän täytyy edelleenkin muistaa, että meillä tällä hetkellä on ongelmia esimerkiksi laitapelaajien kanssa. Että meillä ei ole niin kuin alkukaudesta oli, että kun otat laitapelaajat, voit saat uudet tilalle. Tällä hetkellä meillä ei ole sitä tilannetta, jolloin meidän täytyy miettiä sitä kokonaisuutta. Tällä hetkellä me saadaan periaatteessa se ehjä peli sillä, että Steveni on penkillä, Tomi on kärjessä, koska Tomi tekee töitä puolussuuntaa, prässihommat toimii, me tiedetään selkeästi mitä tehdä. Ja Steveni tuo vaihdosta sen tietynlaisen lisän sitten. Ja tämän rikkominen niin saattaa rikkoa tietysti meidän peli. Et näinhän se on, että Steveni voisi jopa aloittaa, mutta mun tehtävä on sitten miettiä, että mitä se tarkoittaa niin kuin joukkueen pelaamisen kannalta. Niin kuin sanoin tällä hetkellä, tai se, jos Steveni aloittaisi, niin se tarkoittaisi muutoksia, koska Stevenin puolustuspelaaminen ei ole samanlaista kuin esimerkiksi Ameopin. Ja toisaalta sitten, että kun on vastustajallakin tuoreet jalat, niin saataisiko me Stevenistä niin paljon hyötyä, kun se aloittaa, en tiedä. Katsotaan jossakin vaiheessa, varmaan Steveni taas aloittaa. Aloitti Honkaa vastaan vieraissa ja pelasi koko pelin, ja silloinkin hävittiin. Eli tämä on tämmöistä kokonaisuutta miettiä palasia, miten riittää. Ja niin kuin sanoin, niin esimerkiksi laitapelaajia meillä tällä hetkellä ei ole liikaa. Nyt me saadaan taas perjantain peli, joka tulee tuossa äkkiä, niin Jeppe Engström putoaa pois. Meillä on keskiviikkona taas hoitopäivä, tarkoittaa, että Jeppe on pois ainakin siitä. Yksi mies taas vähemmän laitapelaaja. Niin kyllä tässä täytyy miettiä tarkkaan, että kuka aloittaa, kuka ei. Onko muuta kysymyksiä? Kiitos. Tsemppiä.